kerkeä ottaa yhden jutun meidän hei. Eerik ottaa näti Teslaa, niin kovat pannus. Näti Ville päin, ei, lähellä oli. Oi, lähellä, Jyrille vielä yksi. Tulee kyllä U-käännös siellä takaisin. Kauhea ottaminen. Oi, mikrotti Big Spinin, rajut pannut. Se oli jätkät siinä! Joka mies saa nyt eka lähtee. Ohoho, kisoa viimeinen. Yeah.
päällä. Come on.
ihan keskellä pois. Only killers, Gucci bitches, and hot hydraulic switches of black. Hey, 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 hey,